Jaha, nyt on tuo tässä pukkin vielä tuo Primera. Katsotaanpas vähän sen pohjo tuolla, miltä se näyttää. Miltä se näyttää? Tuota vuottaa vähän. Tuossa on jonnin vähän. Tätä öljyvuottoa vähän se engines. Niin se on tuolla on tuo pakoputki. Joka pitää tuo väliosa tulla mulla uusi. Nämä nättiin hirveen ruosteiselta, että mä nyt näytä. No vähän sen siellä on. Mikä se tässä on joka vuotta? Tänne tullaan ilmeisesti. Otakko tuo? Tuo ohjaustehostimen on tuu, tuo ei ole jarru. Mikähän putki on, tuosta on ainakin on tuolla. Vähän sen tiputta. Mistä nämä öljy? Öljy se tullut tuota. Niin se on tässä on tuo. Tuolla on öljyn suodatin. Onko tuo lemmari löydällä vai mikä siinä? On liuka. Mikä lemmari? Tuo jarruputki tuo ei, että on tuo ohjaustehosti. Aika syvällä tuolla tuo. Rinnas ei nyt vaihto, kun rupeaa vaan vaihto. Tuolla etupiassa ei ole oikeastaan etupiassa takapiassa. Hirvetin näin välyksiä olla sen isompia. Selvi. Kyllähän se katsos myös sitten sanoa. Kun ne minkälaisia vikoja. No, pitää ne öljyt vaihto. Tässä pakittaa se tähän ja kahtos tuota peräpiätä sitten. Kokkeilla menisikö, saisiko pakilla se. Se on jännässä, jännittävässä paikassa tuossa tuo. Pakoputki. Aika mielenkiintoinen vaihto kyllä. Kyllä tästä öljyn vaihto on noista pukista apua. Joo, minä nyt rupesin sen pitää tuota, ajan sitä vähän
Kokeilen perä eilä siihen sitä. Katsotaan tuo peräpuu, jos pystytään. No. Siihen se tuli. Helvettiin ne rukkarit. Kurpukka tuo. Mä vilinko sen tuota perään reikki. No. Miltä se mä? No tuossa niihin se turras. Ratalangalla pantu kiinni. Perkele. No että mä tuon. Miettii. Tuolla on vähän, tää on korjattu jollain vähän. Et mä muuten niin hirveltä näitä.
Tuo on kyllä hirveän näköinen. Kohta se turruutta. Rautalangalla pantu kiinni. No muuten putki on. Tämä on takapönttö on ehjä. Tuolta on vähäsen karjailtu. Jatkaan tuota muuten. Katsotaanpas tuota. Oikein se on muuten. Onpa irrana tuosta. Saisi tuosta irti. Mulla uusi putki on siellä. Muuten tämä on pakoputkikin on kohdalla. Tämä on joka vuo. Tuo laippa irrana siitä. Saiskohan tuota laippua millään tavalla? Kiitos. No on kurppana lähteä. Minä lähden, etkä osso mitään. Tuossa nimittäin tuo. Sinne saisi sillä tuolla tavalla kiinni. Tämä on muuten ehjä tuo. Pönttökin on jopa ehjä. Katoon vähän. No, pitää tutkia sitä sitten paremmalla ajalla. Kyllä sen siihen suop, mutta noin öljynvaihtoon varten nuo ihan hyvät pukit, mutta en ole niinku tuo pakoputki niin tullut aika haasteellinen ale. Ellei sitten tuohon, että saisi tuon laipan tuohon. Semmoisen laippa irronna tuosta putkesta. Tuo putki on muuten E. Niin ohuella puikolla. Tuota. No katootta. Palataan asiaan sen kanssa vielä. Ja koko kevät aikoo sitä katella ja ihmetellä ja miettiä.